Moi ja tervetuloa kasvalle. Tänään mä ajattelin näyttää, että miltä meillä kasvalla näyttää. Täältä meiltä löytyy kaikenlaisia kasvatuksen oheistarvikkeita, löytyy erilaisia ruukkuja monessa koossa ja moneen tarkoitukseen. Sitten meillä myös löytyy tämmöisiä kokonaisuuksia vesiviljelyyn ja löytyy myös erillisenä ja ihan vaan pelkkiä verkkoruukkuja eri koossa. Meiltä löytyy myös tällaisia erilaisia juurrutuskuutioita ja kivivillaa. Tässä on tämmöinen kookosriketti, joka turpaa, kun siihen laittaa vettä. Ja siinä sitten voi kasvatella, siinä on toi muovi sopivasti ympärillä, niin toimii ihan sellaisenaan. Sitten meiltä löytyy myös multaa erilaista eri tarpeisiin. Tässä esimerkiksi Blackronin Light Mix, joka on tosi hyvä taimikasvatukseen. Ja meiltä löytyy erilaisia kasviravinteita eri tarpeisiin. Esimerkiksi Biotapsin tuotteita, niille, jotka kiinnostaa orgaaninen